Joten... Mitä vittua? Mikä hätänä, pikkuinen? Jäätkö jumiin? Wow! Hei, älä käy jätkä! Tämä on tonnikalaleipä. Sinun pitäisi tietää, että haluan munaa. Mutta pyhien kirjoitusten mukaan tehän nielaiset ja pahat ja vääräuskoiset. En näe täällä ketään, johon tuo kuvaus sopii. Onks tässä listassa mitään, mikä ei lillu Aha. Aloitat. Puhelimessa. Joo, pikkuhetki. Osaat kai uida vai mitä? Voi, uin tosi tytösti. Vai? Sano Uuvalaan. Tahdon kuulla ne sanat. Pitääks ne olla just ne sanat? Ota päätä kupolle parvaalle. Näytä hirviö. Uuvalaan. Mitä minä tein hänelle? Hänestä tulisi hyvä. Zansu! Ja ajattele, kun hän tulee likaiseksi, voit aina piiskata hänet. Niin lähtee.